olen Kaukolan Ulla, olen Vantaan kaupunginvaltuutettu, kaupunginhallituksen jäsen, OAJ-valtuutettu, ammattikorkeakouluopettaja ja 3 nuoren äiti ja koira-ihminen vielä kaupan päälle. Mä olen ehdolla Uudellamaalla SDP-listalta numerolla 301. No mä haluaisin sanoa sen, että mikäli haluatte, että vanhuksilla, vammaisilla ja lapsilla ei tehdä bisnestä, äänestäkää demareita. Toivottavasti minua. Ja jos te haluatte, että koulutus on investointi eikä meno, äänestäkää minua. Mutta äänestäjä saa poliittista kokemusta, äänestäjä saa maalaisjärkeä ja äänestäjä saa takuun siitä, että minä ajan ihmisten asioita ja niitä asioita, joita olen luvannut ajaa.